Sitten viimeisimpänä minä kerron vielä tästä autosta sen verran, että miten saadaan se auton lämmitys toimimaan tuolta talon sisältä helposti. Eli miten tämmöinen Vivi-jatke-härpäke asennetta. Itsellä on tuo asuksen purkki, mitä nyt ruvetaan kohta konfaa. Sitä varten auto ensin ei laturi. Ja Vivi taittaa käynnistyä ainakin varmemmin kuin ovet tämä lukkoase. Sitä varten mä tarvitsen vielä tätä avaimet. Otan puhelimenkin. Sitten otan tämän härpäkkeen, minkä mä yhdistän sinne. Ja avaimet oli taskussa. Eli pannaan ovi lukkoon, niin silloin se Vivi pitäisi ainakin käynnistyä nyt tässä. Lähettääpä konfaamaan tuonne tallin puolelle vähän lämpi. Ensin pikkusen kerron tuotteesta. Eli kyseinen härpäke on Asus RPN 12 Vivitoisti. Hinta näkyy olevan verkkokaupassa tällä hetkellä 24,90. Eli ei hirveän kallis ole. Hyvät arvostelut on saanut. Ja sanotaan, että nopeudet nyt ei varmaan tässä tarvitse kovin hyvät ollakaan, että kunhan se toimii. Ja tässä on positiivista se, että tämä on omilla antenneilla. Ja mitä itsellä on näistä kokemuksia, nämä Asuksen tuotteet on toiminut paljon paremmin. On tämmöinen tosiaan pieni mytikkä. Kato, kuvaahit täsmäsi. Tadaa! Just oikein kokoinen. Eli ei vee tilaa hirveän. Pitäis käyttää lämpimässä tilassa, mutta itse on tuohon kylmään, ettei sen kyllä laittanut, kunhan se ei ole kosteuden kanssa tekemisissä. Ja löytyy tosiaan tuotetiedolla Asus RP-N12. Tällä pelaa tuo auto. Kyllä, tarvitaan konfaa. Mitä tarvitset konfoinnista varten? Ensin ei tarvitse sähköverkon, johon voit yhdistettämään laitteen, eli saat siihen virrat päälle. Sen lisäksi sinä tarvitset sitten auton käyttöohjekirjan ja siitä tämmöisen koodilappun. Ilman tätä koodilappua konfoiminen ei onnistu. Eli sinä tarvitset sen, että missä näkyy tuo SSID, eli verkon nimi, minkä se auto luopi, ja Vivi-salasana. Nämä kun sulla on, plus sitten tietysti puhelimilla ruvetaan konfoamaan, niin ei muuta kuin menoksi ja tehdään homma loppuun. Ensimmäisessä vaiheessa mä oon aina itse tykännyt ensin tarkistaa, että se auto oikeasti näkyy, eli se on päällä, se langaton verkko siellä, koska et sinä voi yhdistää semmoiseen, jota ei ole olemassa. Eli tämmöinen kuin Vivi Analysator-ohjelma, niin tämä näyttää ne langattomat verkot, mitä sulla on tässä lähiympäristössä kohtuu helposti. Mulla niitä on kertynyt näköjään aika paljon, mutta täältä löytyy tämä Remote 65, eli se on se minun auto, johon minun tulee tuo yhdistää. Hyvä. Tällä kannattaa käydä testaamassa. Elikkä, nyt me aletaan tässä ruppemaan konfaamaan ja ensimmäinen vaihe teillä on oikeastaan se, että saatte virrat päälle tuohon laitteeseen. Laite itse tekee oman Vivi-verkkonsa tähän ympärille, jonka avulla me voidaan ruveta konfaamaan se kunto. Minä käännän tuohon sivuun myös tämän puhelimen näytön, niin teidän ei tarvitse tämmöisestä perhanan pienestä ruveta tillaamaan ja chillaamaan niin tarkkaan, että paljon helpommin katsoa sitten kunnon ruudusta. Mutta ensimmäinen vaihe on se, että yhdistetään tuohon laitteen tekemään, eli Asuksen tekemään omaan purkkiin nyt tämä puhelin. Eli minä ainakin lähden liikkeelle sillä, että otetaan tuosta tuo pois päältä, eli tuo nauhoitus oli vaan edessä. Menen puhelimen asetukseen, valitsen yhteydet, täältä Vivi, odotan hetken. Täällä näkyy nyt Asus RPN 12. Se on avoin verkko, eli ei kysy minkäännäköistä salasanaa. Hetki menee, että se yhdistää. Tarkastaa internettiä, löytyykö sieltä, mutta siitä ei pysty löytymään, koska se ei yhdistä yhtään mihinkään. Ja minä pistän nyt tässä tapauksessa, yhdistän vain tällä kertaa. Ja nyt tuolla lukee yhdistetty ilman internettiä. Eli nyt pitäisi periaatteessa meidän päästä konfaamaan niitä asetuksia. Konfoiminen pitäisi olla niin yksinkertaista, että kun me pannaan tuosta internetti päälle, niin tämä pitäisi ohjata meidät nyt sinne konfi-sivulle. Tämä toimii osassa laitteessa tosi helposti ja osassa ei helposti. Okei, tässä laitteessa ei toiminut niin helposti. Eli mennäänpäs takaisin sinne asetuksiin. Täällä on se yhteydet. Klikataan tuota Viviä.
Koitetaan päästä katsoa tarkempia tietoja. Onkohan se jo tuo, onko se sitten tuon asetuksien alla. Täällä näytän lisää jo. Mäpä otetaan alusta. Eli kun tässä valikossa on nyt tällä Samsungin puhelimella, niin tuosta klikki asetukset. Sen jälkeen näytän lisää. Ja tuolla näkyy IP-osoite, eli 109.268.1.177. Tämä IP-osoite on saanut puhelin. Eli oletetaan, että tuohon laitteeseen IP-osoite on 109.268.1.1. Ja niinhän se oli. Tämän jälkeen käynnistyy tämmöinen asetusruutu, missä pystytte nyt konfia jatkamaan. No. Ensimmäinen vaihe on meillä ehtiä nyt se verkko, että mitä me halutaan jatkaa. Virkistetään vielä yhdesti. Niin tämä skannaa tämä tukiasema, kaikki verkot, mitä täällä ympäriltä nyt löytyy. Ja tänne on joku näitä yhdistellyt nyt niin pirhän on paljon, että aina saapii ehtiä sitä oikeeta. Mutta ilmeisesti listalla ei vieläkään sitä näin, eli virkistettävä vielä uudelleen. Joo, ei näy vieläkään. Eli nyt on varmaan semmoinen homma, että tämä on liian kaukana tästä autosta. Niin minä vien sen tuohon oven luokse, niin se saapi ainakin varmemmin yhteyden. Ensimmäinen konfian kannattaa vaikka silleen tehdä, että se on tuolla autossa itse. Eli viette jonkun roikan sinne autoon, niin se on paljon helpompi totta, eikä tuu sitten tämmöistä ongelmaa niin kuin minulla. Itse nyt potkasin tuon laitteen tuolta ovesta ulos. Ja ihan taas kuulahin se ääni. Ei ollut potkaisu ääni. Se oikeastaan suoraan semmoinen putosi. No, mutta eipä mitään. Nyt se on tuossa vähän kauempana. Puhelimen yhteys vielä toimii. Ja katsotaan, näkyykö nyt sitä verkkoa. Tuli lisää. Ja tuossa on nyt tuo Remote 65, mitä me ollaan jatkamassa. Eli katsotaan ensin. Nyt on signaalit täyvät, eli näyttää hyvältä. Eli klikkaa tuosta. Sitten meidän pitää se suojausavain siitä äskeisestä, mitä näytin teille Mitsubishi Remote Controlista ja lappua. Minä voin teille kaapata vielä kuvakaappauksen ja semmoisen oletuslappuun, niin sit on helppo katsoa. Mutta tämä minä naputtelen kuitenkin tähän näyttöön nyt itse. Tuo on niin perhanaan pitkä, että saapii olla oikeasti tarkkana, että sen saapii kokonaisuus. Keskittyy. Sitten kun on valmis, niin sitten yhdistetään. Ja nyt ruvetaan jatkamaan sitten tätä asennusta. Seuraava kysymys. Eli käytettäkö oletusasetuksia vai haluttako tätä laajentaa? Eli se tekisi oletuksena tuommoisen oma RPT-verkon. Minulla se sotki. Eli minä otan tälleen pois ja pyyhin tuon RPT:n tuosta listalta. Näin. Eli minä laitan justiinsa samalla nimellä, mikä on tuossa autossa, niin jatkamaan tätä verkkoa. Sen jälkeen seuraava. Ja nyt se sanoo, että muodostaa verkkoasi, odota hetki ja menee noin 2 minuuttia. Siinäpä sitä on vaikka aikaa kuin perkekkotia. Ja asetus on valmis. Ja nyt tietysti yhdistätte siellä puhelimen siellä auton puolella niin kuin normaalistikin. Ja sisällä se sitten vaan yhdistyy nyt tähän verkkoon. Ja tämä verkko jatkaa sitä eteenpäin. Ja silleen toimii täysin hyvin tuo tuote. Eli saadaan kuuluvuutta parannettua ja se toimii sisätiloissa kunnolla.
Miettikää nyt sitten vielä tota sijoituspaikkaa. Esimerkiksi mulla ei nyt tähän tallin sisälle jostain syystä kuulunut tuo. Eli voi olla, että te joutte vähän kokeilematta, missä se toimii kaikista parhaiten. Itellä jos ajatellaan, että minä nyt tähän talliin haluaisin, niin minun pitäisi vähän miettiä sitten, että panisinko mä tuonne kylmälle kuivalle puolelle tuon laitteen vai veisinkö mä johonkin muuhun. Mutta ai niin, vielä meidän piti kokeilla nyt, että jatkuuko se verkko. Eli jos ajatellaan sitä tilannetta, että äsken se ei jatkunut mihinkään, niin otettaisiin tämä Vivi-laite täältä päälle. Niin nyt mulla täällä näkyy, eli tuossa ensimmäisessä näkyy nyt, eli tuo on se auto oma verkko, eli kuuluu se tuonne hyvin alas. Ja sitten tämä on se uusi verkko, eli lähes täydet kentät mulla nyt on käyttää tuota verkko. Ja nyt mulla toimii se autolämmitin täältä autotallin sisältäkin. Tietysti hirveän optimaalista ei ole se, että mulla on nyt nakattuna se tuohon vaan pihalle, että pitäisi nyt vähän järkevämpi paikka olla sillekin. Mutta miettikää. Kommentoikaa alas, miten te toteutitte tämän. Mutta tälleen se on mahdollista tehdä. Kiitoksia. Tykätkäähän kanavasta ja tämä taas olla nyt melkeinpä viimeisiä näitä Mitsubishiin liittyviä videoita minun kohdalta, että Mitsu lähtee tänään uuteen kotiin. Vuosilla tuli tuossa ajeltua. Pitää vielä joku hyvästelyvideo tehdä. Ja autossa ei ole mitään valittamista. Sen tuun kertomaan vielä teille. Mutta se. Kiitos teille. Heippa.